Oi! Se oli just. Sekö olis halunnut meidän kyllä? Ei varmaan olisi. Tai olisi ehkä, mutta ei ole. Ei ole luonnollista. Kuitenkin tuoksui sen aamuun, niin oi, tämähän on kaulu. Muistaksi tästä matkasta ja päivän ohjelma. Aikataulu ja... Meillähän on niitä vuoden 1864 kartta täällä. Onpas tässä linnunlaulus raiteita. Mihin olen Siinä oli vaatimus. Mikä ette?
paljon kuin tota... Tää on Wikipedia. Tää on niinku näitä... Tää on ihan se sama, mikä meilläkin on. Tää museoutua, riippuu vähän viisumista.
mielestä, että onko meillä rahaa siihen. Eli näähän valmistettiin tosiaan Valmetin Tampereen lentokonetehtaalla, että sinänsä aika erikoista. Että lentokonetehdaskin osaa tehdä junia ja hyviä junia tällaisia. Sen verran vielä historiaa vähän, että varsinainen liikennöintihän näillä aloitettiin Helsinki-Kirkkonummi välillä 26. tammikuuta 1969, jolloin oli käytössä 5 junaa, joita meillä varikolla kutsutaan niin sanottu protojuniksi. Ne on hieman erilaisia kuin nämä muut 45 SM1 junat. Mä toivotan oikein rattosaa ja hyvää matkaa teille. Että tietämystä on mukana, mutta työkaluja ei ole, että yritetään päästä mennen tulle. Oikein hyvää matkaa, kiitoksia. Tuota, kun se tosiaan tietysti on meidän.
tuolle koko ajan. Haluatko tulla katsomaan? Tiedätkö, tää on tämmönen.
raikisin. Joo. Kiitos. Tää on meidän? Aha, se alkaa kato vetää. Tätä kaksi. Yeah.
pari. Niin kato, mä se tulee. Niin tulee jo. Sanot vaan, jos olet kuvata tai jotain, joo. Joka se väliaika tarkistukset. Tarkistukset orkissa ei vielä ole. Tarkistukset.
ostan jonkun erikoisvideon. Sieltä ottaa tämmösen jalkastatiivin. Joo, näin on. Se on vähän semmonen... Kyllä. Gracias.
syytä. Sääkään on tullut väliasema tarkastus. Joo. Thank you.
sitä tossuun. Se on meillä tuonne riihin, mä laitan tavaran. Tuossa on muuten sitten kesäsi Lokkivaara. Yeah.
saman tien tulemaan päin ja tänne kattelemaan. Ja tota, yläkerrassa ruoat teille. Tulee saada kahdestaan kynttilä illallinen. Okay. Ihana. Hyvä. On. Tavallaan korkea varoittaa ja sitten korkea niin jorma. Jos mun kaveri pitäisi päättää, mitä Juni VR ostaisi, ja varmaan ostaisi kaikki Venäjän rautteiden dieselveturit tänne. Aha. Varsinkin ampuuskakkoset. Missä sitten? Missä se on tossa? Ei täällä, ettei missään. Aha. Okei.
saavuttaa tuon rajan, että kolme painaa kuulussa oikealla ja taas se on jo tapahtunut pohjoittain talin kautta. Ylipukkukin on mahdollista, siellä on talvipukkukitaan ei ole järjestä. Toi lähtee.
ongelmia. Vitsi, se ei kerran niinku lumme, tai se oli pimeisyyksi, eikä niinku asto, kun samaan niinku oli pomppas. Mä en tiedä mistä saa voimaa se puolella, mutta ei se mitään. Se meni muutama minuutin, kun tuli jo IC2 vasta. Että ei se ollut mitenkään niinku niin. Silleen, mutta se voi, se niin. Loppuu. Niin. Kaikki ei usko, että elää mei ylite. Niin. Mitäs se Nikolas sanoi? Mitäs te siellä soittelitte? Ei se vaan, että mitä te siellä vihlailtua, ei mitään. Joku ei kuullut mulle kerran kommentoida, kun kolme viikkoa sitten, tai reilu kolme viikkoa, sitä oli jo torstaipäivä töissä. Serkku oli haettu kotio ja vaimo oli serkussa kahdesta, kun mä olin töissä, eli Kanarian matkaan. Niin sitten mä ajattelin, että hittolainen, nyt kun me asutaan kerran Oulun kylässä lähellä. Soi tähän flirtiin. Sillä on kännykässä noin. Mihin? Mä
Rautatiehistoriallisen seuraa juhlajunan